Hirvenmetsästyksen edellytyksenä on oikeus metsästää tarkoitukseen sopivalla, yhtenäisellä, vähintään 1000 hehtaarin suuruisella alueella. Hirvenmetsästys vaatii metsästäjiltä yhteistyötä niin seurojen sisällä kuin niiden välilläkin. Hirvenmetsästysoikeuskirjassa tarkastellaan hirvenmetsästysoikeutta, joka voi pohjautua paitsi maanomistukseen, myös lainsäädäntöön tai vaikkapa sopimukseen. Kirja tarjoaa pelisääntöjä metsästäjien väliselle yhteistyölle. Se on ainoa Suomessa julkaistu teos, jossa käydään kattavasti läpi vuonna 1993 säädetyn metsästyslain aikana annetut hirvieläinten pyyntilupia koskevat valitusratkaisut. Hirvenmetsästysoikeuskirja on saatavana kirjakaupoista.